lähdin perheeseen, jossa oli entuudestaan sisko, veli ja sitten totta kai vanhemmat. Ja Kiteellä asuimme lähellä koulua Hakatiellä kerrostaloalueella. Siellä peuhattiin kerrostalon muiden poikien kanssa ja tehtiin töllöntöitä. Kuusi vuottakohan olin, kun näin siinä. Asuttiin tosiaan koulun vieressä ja koulun kenttä oli siinä ihan meidän asuintalon ja ala-asteen välissä. Ja siinä sitten pelasi Kiteen urheilijoiden juniorijoukkue ja kävi sitten katsomista kentän laidalta. Tuohon näyttää mukavalta puuhalta. Ja sitä jatkukin sitten yläasteen loppuun asti suurin piirtein. Kolmannen luokalla menin ala-asteella musiikkiluokalle ja siellä sitten oli vähän painotettu musiikkia enemmän kuin normaalilla ala-asteen luokalla. Ja siitä sitten pikkuhiljaa lähti. Olisiko se ollut sitten neljännellä luokalla, kohan se nyt oli. Muisti on niin hyvä kuin se on. Neljännellä viidennellä luokalla niin sitten oli paikallisen musiikkiopiston perkussiolinjan pääsykokeet ja sinne opettaja patisteli mukaan. Ja kävin pyrkimässä sinne ja pääsin sisään ja siitä sitten alkoi rumpuja soittaa. Ensimmäinen rumpusetti oli muistaakseni New Sound-merkkinen huippulaadukas setti, jonka ostin siskoni poikaystävältä, jolta se oli jäänyt käyttämättömäksi. Ja se sitten roudattiin, kun asuttiin kerrostalossa, niin tietenkään kerrostaloon sitä voinut oikein laittaa naapureiden iloksi, niin se roudattiin mummolaan Lieksaan Sokojärvelle ja siellä sitten mummon iloksi käytiin paukuttelemassa kylmävaraston nurkassa rumpujana silloin, kun siellä vierailtiin. Se oli ensimmäinen setti. No kuten ehkä meidän ensimmäisen levyn promokuvista ja alkuaikojen esiintymistä näkyy, niin meillä ei keskitytty hirveästi tuohon poseerauksen hallintaan alkuaikoina. Että ei tullut harjoiteltu pienenä sitä, että se oli enemmänkin tosiaan sitä soitoharjoittelua. Et vasta myöhemmin alettiin pikkasen antaa enemmän painoarvoa sille, että miltä se näyttää sieltä katsojan puolelta. Ei ainoastaan sille, miltä se kuulostaa.